Rakkaille katsojilleni omistan esitykseni. Vähän mieti, teinkö teistä onnellisempia? Ei tarvi vastata. Mut jos vastaus on ei, niin särjette mun sydämen. Onko pakko kysyä joka vitun sekunti siellä senkin huora? Se on hiton läski paska, kun ei kahtakaan vitun askelta jaksa. Onpas painava portti. Katomaa. Sesam, aukene! Onko se joku salainen koodi tai jotain? On se varmaan, jos olet vittu 6. Ei tule auttamaan meitä tässä tilanteessa. Olihan mie siihen just paneutumassa. Ennen neiti läskipää värikästä yritys. Ja muista, älä kaiva nenää samalla sormella kuin... Ei, saunakalja. Sä oot 13? Se ei oo tekas...